Rauha oli Suomelle epäoikeudenmukaisen ankara. Neuvostoliittoon liitettiin Stalinin kynänvedolla enemmän kuin Puna-armeija oli kyennyt sodan aikana valloittamaan. Karjalan kannaksen ja Laatakon Karjalan alueiden lisäksi Suomi menetti Viipurin, Käkisalmen ja Sortavalan kaupungit, osia Suomen Sallasta ja Kuusamosta, Suomenlahden ulkosaaret, Suursaaren, Tytärsaaren, Lavansaaren ja Seiskarin sekä Kalastajasaaren Petsamosta, Suomen Lapista. Suomi joutui vuokraamaan Hangon kaupungin Suomenlahden etelärannikolta Neuvostoliitolle 30 vuodeksi vuoteen 1970 asti. Lisäksi suomalaiset perheet Karjalasta ja Inkerenmaalta, noin 400 000 ihmistä, joutuivat evakkoon. Se tarkoittaa sitä, että he joutuivat jättämään kotinsa ja omaisuutensa Neuvostoliitolle. Samoin näiden alueiden pellot, asumukset ja tuotantolaitokset jouduttiin antamaan Neuvostoliitolle. Kansallissäveltäjämme Jean Sibelius oli säveltänyt Finlandia-hymnin 1900-luvun alussa. Finlandia-hymnin sanat teki kansallisrunoilija V.A. Koskenniemi Suomen kaikkein kohtalokkaimman koettelemuksen talvisodan jälkeen vuonna 1940. Seuraavaksi koulumme oppilaat esittävät Finlandia-hymnin.